Moi! Joskus ajatellaan, että maailma on täynnä salaliittoja, ja nämä salaliitot aivopesevät meitä. Siksi maailmassa on niin paljon virheellistä tietoa. Niitäkin on olemassa. Salaliittoja on olemassa. Jotkut tahot levittää tarkoituksella virheellistä tietoa, koska ne haluaa vahingoittaa meidän yhteiskuntia. On myös totta, että jotkut valehtelee jatkuvasti niin, että ne voisi saada lisää rahaa ja valtaa, ja monet uskoo heitä. Mutta usein väärinkäsitykset johtuvat yksinkertaisesti siitä, että meillä kaikilla on ajatusvinoumia. Joillain niitä on enemmän, joillain vähemmän. Meillä ihmisillä on taipumuksia, jotka ohjaa meidän ajattelua helposti kohti väärinkäsityksiä. Esimerkiksi tutkimusten mukaan ihmiset luottaa helpommin sellaiseen ihmiseen, jolla on kauniit kasvot. Kasvojen muoto vaikuttaa poliitikon menestykseen, mikä on vähän outoa, eikö niin? Tässä on myös yksi ajatusvinouma. Me halutaan uskoa, että monimutkaisiin ongelmiin on joku yksinkertainen, helppo ratkaisu. Meillä on ajatusvinouma nimeltään toiveajattelu. Esimerkiksi meillä on joku suht monimutkainen terveysongelma tai mielenterveysongelma, ja me toivotaan, että siihen on joku yksinkertainen yksi ratkaisu, eli niin kutsuttu hopealuoti. Yksi vitamiinipilleri, yksi hieno älykello, joka mittaa meidän liikkumista ja unenlaatua, yksi kirja, yksi ihminen. Joissain tapauksissa meidän ongelmiin voi olla olemassa suht helppo ratkaisu, mutta usein me ihmiset keskitytään siihen, mitä me voidaan helposti ostaa. Esimerkiksi liikuntarutiinia ei voi ostaa kaupasta. Me ostetaan älykelloja, sanotaan, noni, ongelma on ratkaistu, mulla on nyt hieno älykello. Mutta joillain on hieno älykello tai älysormus, mutta ne ei silti liiku ollenkaan. Mä uskon, että kaikilla ihmisillä on välillä mustavalkoista ajattelua. Kun meillä ei ole syvällistä ymmärrystä jostain asiasta, niin me ajatellaan, että se on joko musta tai valkoinen. Vaikka usein asiassa on monia tasoja mustan ja valkoisen välillä, on monia harmaan sävyjä. Jotkut sanoo, että voi olla suomalainen vain, jos on syntynyt täällä. Tai voi olla suomalainen vain, jos äidinkieli on suomi. Vaikka Suomessa on alueita, joissa melkein kaikki puhuu ruotsia äidinkielenään, ja vain harva osaa kunnolla suomea. Ja mun käsittääkseni näin on ollut jo melkein 1000 vuotta. Meidän rannikolla on asunut jo pitkään ruotsinkielisiä. Myös mun suvussa on molemmilla puolilla paljon ruotsinkielisiä. Mä en itse osaa puhua paljon ruotsia. Mutta ruotsi on virallinen kieli Suomessa. Kaikki suomalaiset opiskelevat ruotsia koulussa. Monet suomalaiset ei tiedä, että suomen kieli saapui Suomeen vasta vuonna 500 tai vähän myöhemmin. Lisäksi sitä puhuttiin pitkään vain Etelä-Suomessa. Ennen vanhaan saamelaiskieliä puhuttiin melkein koko Suomen alueella, joten on väärin ajatella, että Suomi on ollut aina suomenkielinen ja että se on jotenkin ainoaa puhdasta suomalaisuutta. Mun vaimo sai viime vuonna Suomen kansalaisuuden. Hän teki ykitestin ruotsin kielellä. Hän ei tarvitse suomen kieltä töissä, joten hän päätti opetella ruotsin kielen sille tasolle, että hän voisi läpäistä kyseisen testin, ja hän läpäisi sen. Mä mainitsin äsken sanan suomalaisuus. Näin sivumennen sanoen on ihan mielenkiintoinen kysymys, että mitä se suomalaisuus on. Ehkä mä teen siitä erillisen videon
jonain päivänä. Mutta totuus on se, että suomalaisuus on ihmisen keksimä asia. Se ei ole samanlainen selkeä luonnonlaki kuin painovoima. Se on eräänlainen ihmisten keksimä tarina. Ja se on mun mielestä pääosin hyvä tarina. Sillä on ollut paljon hyviä seurauksia. Mutta niin kuin kaikki nationalismi, se voi mennä överiksi. Ja se menee överiksi joka päivä joillain ihmisillä. Joten tietyllä tavalla sitä tarinaa ei pidä ottaa liian vakavasti. Sitten mä haluaisin puhua asiantuntijavinoomasta. Tämä on vähän kiusallinen pointti, koska on mahtavaa, että meillä on ihmisiä, joilla on tieteellinen yliopistokoulutus. On mahtavaa, että meillä on ihmisiä, jotka on omistanut elämänsä jonkun asian ymmärtämiselle. On tärkeää kuunnella heitä monissa asioissa. Esimerkiksi lääkärit pelastaa joka päivä monia ihmishenkiä, ja ne usein myös parantaa meidän elämänlaatua. Mutta pitää tietenkin muistaa, että asiantuntijat, kuten lääkärit, tekevät myös virheitä välillä. Terveys on monimutkainen asia. Samat oireet voi johtua useasta eri sairaudesta, joten joskus lääkärit tekevät vääriä diagnooseja. Joskus heillä on vanhaa tietoa. Siksi toisinaan on hyvä tarkistaa asia toisella lääkärillä. Esimerkiksi ehkä silloin, kun edessä on iso leikkaus, johon liittyy riskejä. Riskeistä puheen ollen mä itse uskon, että elämä on täynnä pieniä riskejä. Maailma on täynnä tapahtumia, joihin liittyy pieniä prosenttilaskelmia. Jos mä matkustan lentokoneella, niin siihen liittyy äärimmäisen pieni onnettomuusriski. Jos mä matkustan autolla, niin riski on paljon suurempi, vaikka silti se on yhä suht pieni riski. Lentäminen on tilastollisesti paljon turvallisempaa kuin autolla matkustaminen. Silti jostain syystä lentopelko on paljon yleisempää kuin autopelko. Kun mä näen ihmisen, joka polttaa tupakkaa, niin joskus mä kuvittelen, että tupakan yllä leijuu pieni todennäköisyyslaskelma. Mä en tiedä, mikä se tarkka laskukaava on juuri sillä ihmisellä. Yksi tupakka nostaa syövän riskiä 0,0x% ehkä. Tarkka luku riippuu geeneistä ja muista elämäntavoista. Mun lääkärikaveri sanoi mulle kerran, että joku voi polttaa yhden tupakan ja saada syövän, mutta joku toinen ihminen voi polttaa 100 000 tupakkaa ja ei silti saa syöpää. Mä haluaisin sanoa vielä yhden jutun noista asiantuntijoista. Jos me halutaan ymmärtää syvällisesti jotain asiaa, niin ei riitä, että me kuunnellaan vain yhtä asiantuntijaa. Meidän pitää ymmärtää laajemmin jonkun tieteenalan tilannetta. Tämä on muuten aika monimutkainen aihe, nämä ajatusvinoomat. Olisi hauska kuulla sun mielipiteitä tästä aiheesta, jos sä haluat jakaa. Löydätkö sä joitain loogisia ongelmia tästä videosta? Yksi mielenkiintoinen ajatusvinooma on oikeudenmukaisuusharha. Englanniksi se on just world fallacy. Me nähdään usein elokuvissa, että hyvä ja oikeudenmukainen ihminen voittaa. Paha häviää. Ja aika usein reilu ja ahkera ihminen voittaa tai elää ainakin kohtalaisen hyvää elämää. Mutta tämä ei tietenkään ole mikään automaattinen juttu. Usein on niin, että ei riitä, että me tehdään ahkerasti joitain oikeita juttuja. Hyvä maahanmuuttaja voi tehdä oikein ja opiskella
ahkerasti paikallista kieltä. Joku voi avata Suomen kielioppikirjan ja hän opiskelee sitä ahkerasti monta tuntia päivässä. Sen seurauksena hän alkaa todennäköisesti pian vihata suomen kieltä. Kuten sä varmaan tiedät, kielioppi on vain yksi osa kieltä. Ja kielioppia voi oppia paljon myös luonnollisesti, kun näkee paljon esimerkkejä. Mä olen tehnyt tästä asiasta monia videoita. Kuten tähtitieteilijä ja kirjailija Neil deGrasse Tyson sanoo, ei riitä, että on oikeassa. Meidän pitää olla myös tehokkaita. Eli meidän pitää tehdä asioita oikealla tavalla, jos me halutaan tuloksia. Tähän oikeudenmukaisuusharhaan liittyy myös uskomus, että jos jollekulle tapahtuu jotain pahaa, niin ihmiset ajattelevat, että no, hän teki jotain väärin ja siksi hänelle kävi huonosti. Hän kuuluu eri uskontoon kuin me, joten totta kai hänelle tapahtui jotain ikävää. Vaikka joka päivä kaikkien uskontojen jäsenille tapahtuu kauheita asioita, joillekin heistä. Jos kristityn perheessä tapahtuu joku kauhea rikos, niin mä uskon, että monet kristityt ei kiinnitä huomiota siihen, että tämä oli kristitty perhe. On valitettavasti aika yleistä, että naiset kokee seksuaalista väkivaltaa. Jotkut ajattelevat, että no se johtuu yleensä siitä, että nainen pukeutuu liian paljastavasti. Monet sanovat, että se on naisen vika tai pääosin naisen vika. Vaikka yleensä seksuaalirikoksen tekijä on joku tuttu ja se tapahtuu kotona tai jossain tutussa paikassa. Usein on niin, että naisia opetetaan, miten välttää seksuaalirikoksia, vaikka se pitäisi olla enemmän niin päin, että miehiä pitäisi kouluttaa. Miesten pitäisi oppia ymmärtämään tätä aihetta. Totta kai on hyvä, että naiset ovat varovaisia, jos ne esimerkiksi bilettää kaupungilla yöllä. Naiset voi joillain tavoin pienentää riskejä tässä asiassa, mutta kuten mä sanoin, myös miehiä pitää valistaa tässä asiassa. Mitä mieltä sä olet ajatusvinoomista? Kirjoita ihmeessä kommenttia tuohon alle. Kiitos kun katsoit tämän videon kokonaan ja nähdään taas. Moi moi!